No niin, kai tää pitää tää avausvideo tehdä. Eli mä oon saanut mun uusimman kirjan mallikappaleen Painosta. Ja tää on nyt tarkoitus katsoa, että onko se fyysisesti hyvässä kunnossa ja onko siellä kaikki se sisältö ja kannet kohdallaan, jotta mä voin sitten hyväksyä sen virallisesti ja näin päästää kirjan markkinoille. Eli nyt pitää osata avata tämmönen repäsypaketti. Nauhaa lähtee. Yes. Sitten se aukeaa täältä sivusta. No on siellä kirja. Kato. Kirja tulee esiin. Kato. Oho. No on se nyt aika hyvä ja tarkka toi kansikuvakin. Kato, vaikka noin simppeli paketti, niin erittäin hyvässä kunnossa. Ei ole yhtään mitään kurttuisia kulmia. Teksti on hyvä. Kato. Oho. Sivutkin on paikallaan. Sisällysluettelo löytyy. Jo. Ne on käynyt täällä. Ne on käynyt täällä ihan itse vaihtelemassa, päivittämässä näitä kustannuspaikan ja muiden tietoja ja kirjapainoa. No niin, tehkööt sitten mitä tekevät. Ei ne ennen ole tehnyt. Tein kumminkin ihan niiden ohjeiden mukaan. No hyvä, pääasia, että luvut lähtee tästä käyntiin. Onpas mun ylämarginaali ihan hitusen pikkunen. Mutta mä oon kyllä tehnyt ihan samoilla asetuksilla kaikki mun edellisetkin 4 kirjaa. Pääasia, että toi keskimarginaali on semmonen, että näkyy teksti. Vaikka se menee osin sinne taitteeseen aina toi sivu. Oikein hyvin, kyllä. Kyllä, ja mitä? Nytkö pitäisi lukea koko homma läpi, että ei ole unohtunut kirjoitusvirheitä, mutta ne on kyllä tarkastettu noin 17 kertaan, siis moneenkin enemmän kertaa, ihan luku kerrallaan ja sivu kerrallaan. Voi kyllä tää toimii. 263 sivua. Joo. Okei. Tää on aika hyvä. Nyt mä vähän katselen sitten tätä sisältöä vielä. Ja luulen kyllä, että tää on aivan jees tällaisenaan.